Mä aloitan tuota valinnanvapauslainsäädännöllä, joka puhututtaa tässä valtakunnassa tosi paljon. Meillä oliko me eilen vai toissapäivänä joku kommentoi, että meillä on täällä soten sisälläkin ja ikääntyneiden palveluissa vähän sama tilanne kuin toissailtaisessa vaalikeskustelussa, että huuto on kova ja näkemykset monenlaiset, mutta ensin muutama huomio valinnanvapauslainsäädännöstä ja sen jälkeen sitten vähän ajatuksia siitä, että mitä kaikkea tässä tarvitaan, kun valmistaudutaan maakunnalliseen soteen. Ja sitten lopussa vähän Helsingin esimerkkejä. Tietysti kun Helsingistä tulee, niin Helsinki on tutuin ja kerron siitä. Eli lähtökohtanahan sote-uudistukselle on sosiaali- ja terveyspalveluiden integraatio. Ja koko ajan tässä matkan varrella niin tuntuu siltä, että se meinaa unohtua. Eli tästähän kyllä käytetään puheenvuoroja ja puhutaan, mutta että se on hyvä muistaa, että silloin kun sote-uudistusta lähdettiin valmistelemaan, niin sosiaali- ja terveyspalveluiden integraatio oli se lähtökohta. Ja mä oon laittanut tähän nyt sitten heti sulkuihin, että onko tämä tavoite uhattuna tämän nykyisen valinnanvapauslainsäädäntöluonnoksen takia. Tässä valinnanvapauslainsäädäntöluonnoksessa on paljon hyviä asioita. Siellä on palvelusetelit, valinnanvapaus sinänsä ja henkilökohtainen budjetti, keskitetty palveluohjaus ja neuvonta ja arviointi. Nämä on kaikki ikäihmisten kannalta erittäin hyviä asioita. Siellähän suorastaan velvoitetaan kuntia ottamaan käyttöön palvelusetelit ja henkilökohtainen budjetti erityisesti vanhusten ja vammaisten palveluissa. Ja sitten painotus aikaisempaa paremmassa tiedonsaannissa on sitä myötä, että valtakuntaan on lanseerattu tämä Kaapo-hanke, eli keskitetty palvelutarpeen arviointi ja ohjaus, joka on tarkoitus tulla tietysti sitten toimintamallina joka maakuntaan. Mutta mä oon laittanut sitten noita uhkia, mitä tällä hetkellä tähän sote-valmisteluun liittyy. Siellä on nämä lakiluonnoksen keskeiset ongelmat ja sitten nämä sote-keskukset, jotka liittyy tähän, ne koskee tällä hetkellä lähinnä työikäistä väestöä, joka on kykenevä tekemään valintoja ja tarkoittaa käytännössä niin kuin tällä hetkellä terveysasema-tyyppisissä palveluissa asioivia. Mutta siellä käy myös paljon ikäihmisiä ja jos katsotaan tätä ikäihmisten palveluiden kokonaisuutta, niin voidaan kyllä miettiä myös sitä, että pirstooko tämä sote-kokonaisuus, tämä sote-keskusajattelu, niin ikääntyneiden palvelukokonaisuutta. No, kustannukset ja rahanjako on tietysti tälle Uudenmaan maakunnan näkökulmasta ja varsinkin Helsingin näkökulmasta uhka tietyllä lailla. Helsingissä on varmaan Suomen kattavimmat ikääntyneiden palvelut, eikä ole todennäköistä, että Helsingin taso on esimerkiksi koko Uusimaa tulee jatkossa päätymään muista maakunnista puhumattakaan. Meillä on kaikista kalleimmat kustannukset ja on todennäköistä, että siitä on suunta vain alaspäin tai korkeintaan voidaan säilyttää nykyinen taso. Saa nähdä, miten käy. Sitten mä mietin myös innovatiivisuutta tässä suhteessa, että välillä kun kuuntelee tätä keskustelua ja näitä ratkaisuja, joita tässä suunnitellaan eri tahoilla, valtakunnan tasolla, niin onkohan lähtökohtana jo vähän vanha-aikaiset ajatukset. Että sitä voisi pikkasen miettiä kanssa, kun näin valtavaa uudistusta tehdään. No mä poimin tästä Helsingin antamasta lausunnosta lakiluonnokseen samoin kuin sitten Etenen eli sosiaali- ja terveydenhuollon eettisen neuvottelukunnan lausunnosta muutamia kriittisiä kohtia suhteessa tähän lakiesitykseen. Mä oon tämän Etenen jäsen. Eli nostan joitakin seikkoja esille, mitä näissä lausunnoissa on todettu. Eli haavoittuvassa asemassa oleville ihmisille järjestelmä saattaa osoittautua monimutkaisemmaksi. Tämä valinnanvapauslainsäädännön mukanaan tuoma kokonaisuus, jota nyt valmistellaan. Olennaista on, että asiakkaan tarpeita voidaan arvioida kokonaisuutena ja eri palveluja ja eri ammattilaisten osaamista voidaan joustavasti yhdistää. Tämä on tullut voimakkaasti esille, kun näitä asioita on pohdittu, että tämä erityisesti ikäihmisten ja varsinkin paljon palveluja tarvitsevien asiakkaiden osalta olisi erittäin tärkeää. Ja sitten
Helsingin lausunnossa muistaakseni nostettiin tällainenkin ajatus esille. Voi olla, että on ihan teoriaa, mutta lakiluonnoksen perusteella sote-keskus voisi suppeimmillaan olla hyvinkin pieni, jopa virtuaalinen toimija, joka voi hankkia käytännössä kaikki palvelut muilta toimijoilta. Että tämä on sellainen ajatus, joka ei ehkä ole välttämättä juolahtanut ihan kaikkien mieleen, että mitä tällainen malli sitten mahdollisesti voisi käytännössä tarkoittaa. No, silloin kun lähdetään valintoja tekemään, niin luotettavan tiedon puuttuessa valintaa ohjaa pääosin mielikuvat ja markkinointi. Ja sen takia mä oon nostanut tämän palveluvaan ja RAI-vertailutiedot ja muut tällaiset kansalliset mittarit niin tähän, että nämä on erittäin tärkeitä tässä tilanteessa, että olisi jotain faktaa, jonka perusteella ihmiset valintoja tekee, eikä mielikuvat ja markkinointi, joka nyt on jo aika aggressiivista tietysti yksityisten palvelutuottajien taholta ja vakuutusyhtiöiden taholta, että tulee tosi houkuttelevia tarjouksia, että mitä pienellä kuukausimaksulla saat perusterveydenhuollon pakettia itsellesi ja niin edespäin. Tämä valinnanvapaus kohdistuu asiakassetelitoiminnossa vain yhtiömuotoisiin palveluntuottajiin. Ja jos maakunta ei ehdi perustaa näitä liikelaitoksia, niin siinä on se vaara, että nämä markkinat on ehtinyt jo muodostua ennen kuin maakunnat tehtiin näihin kisoihin mukaan. En tiedä, onko se hyvä vai huono asia, mutta jälleen paljon palveluja tarvitsevien asiakkaiden kannalta niin ei välttämättä ole ihan kaikista positiivisin kehitys. Siellä on myös sellainen metkalausahdus, että puolueeton taho tai miten se nyt meni, niin pitäisi löytyä antamaan tätä neuvontaa ja palvelua. Ja muistaakseni siinä kaavaillaan niin kuin kolmannen sektorin toimijoita tai tällaiseksi tahoksi sosiaali- ja terveyspalveluista, mutta on erittäin epätodennäköistä, että maallikolla olisi ammattilaista paremmat valmiudet saada asiakas ymmärtämään palveluiden valitsemiseen liittyvät seikat. Eli tämän tyyppisiä asioita siellä kannattaisi myös miettiä. No, nyt on tullut uusin hallituksen linjaus, että puoli vuotta tuli maakunnille lisäaikaa. Käsittääkseni THL ja Kuntaliitto ainakin otti heti kantaa, että kyseessä on kosmeettinen niin kuin aikalisäys, että kyllä tämä tahti on tosi kova, että nämä yhtiöt, niin kuin maakunnat, ehtisivät muodostaa ja aloittaa kilpailun samanaikaisesti kuin yksityiset palvelutuottajat. Saa nähdä, miten käy. Ja sitten vielä huomio tämän pääkaupunkiseudun näkökulmasta, että kaikki tuotannonohjauksen ja tuotannon muutoksiin liittyvät haasteet ovat moninkertaisia pääkaupunkiseudulla muuhun maahan verrattuna. Tämä tuli esille hyvin eilen, kun me oltiin kutsuttuna valtiovarainministeriössä keskustelemassa autahankkeeseen liittyvästä tavoitteesta, että miten ikääntyneet saadaan digiaikaan. Niin he kertoi ihan konkreettisesti, että ne kunnat, jotka on innostuneita ja ollut mukana ja joita on kuultu tähän mennessä, se oli kiva, että ne kutsui Helsinginkin sinne edustajapaikalle, niin ne oli niin kuin sen tyyppisiä aika pieniä paikkakuntia, jos on 3000 asukasta ja muuta. Niin se on ihan eri konteksti ja esimerkiksi sähköisten palveluiden mahdollisuudet ja se, mihin tämä maailma on menossa tämän digitaalisuuden, sähköisten palvelujen ja robotiikan kanssa, niin eihän pienillä kunnilla ole sellaista kehitystä olemassa vielä ollenkaan kuin mitä Helsingissä tänä päivänä jo tehdään. Ja sen takia, kun näitä kansallisia suunnitelmia mietitään, niin kannattaisi ottaa tietysti huomioon myöskin ison väestöpohjan Uusimaa, 1,6 miljoonaa asukasta. Ja sitten tietysti Helsinki vielä isona kaupunkina, että ne ratkaisut ja mahdollisuudet on tietysti ihan erilaiset. Että nämä tehtäisiin nämä ratkaisut niin kuin sekä pienten että isojen kuntien ehdoilla. No, tässä on sitten vielä näitä valinnanvapauteen liittyviä asioita. Vanhuspalveluihin on sisällytettävä myös sosiaalihuoltoa ja muuta sosiaaliturvaa koskeva ohjaus sosiaalisten ja terveydellisten ongelmien tunnistamisen lisäksi. Tämä ei ole kovin vahvasti ollut esillä tähän saakka tässä lakivalmistelussa. Tärkein potilaan, asiakkaan ja perheen kärsimystä helpottava ja samalla kustannuksia alentava tekijä on osapuolten kiinteä, saumaton ja ajantasainen yhteistyö ja kaikkien toimijoiden ja toimintojen integraatio ja työnjako. Tämä on vahvasti Helsingin näkemys ja
ja tuli myöskin etenen lausunnossa voimakkaasti esille. On näyttöä siitä, että mitä matalammat tulot ja mitä alhaisempi koulutus asiakkaalla on, niin sitä useammin palvelutarpeet jäävät täyttämättä. Ja valinnanvapauden tulisi vahvistaa potilaan ja asiakkaan itsemääräämisoikeutta. Lakiluonnos on kuitenkin kirjoitettu pääsääntöisesti palvelun tarjoajien näkökulmasta. Täällä on varmasti myös yksityisen sektorin edustaja ja toivon, että tästä herää keskustelua. Tämä puheenvuoro on tarkoituksella provokatiivinen. Mutta mikä on olennaista sote-uudistuksessa? Se, että huolehditaan integraatiosta ja monisairaiden ja paljon palveluja tarvitsevien henkilöiden palvelukokonaisuuden turvaaminen on tärkeää. Ikääntyneiden toimintakyvyn ylläpito ja kuntoutusmahdollisuudet, eri toimijoiden verkostomainen yhteistyö, tai ikääntyneiden palveluiden kattava neuvonta ja ohjaus, nämä kaapomallit, asiakkaiden ja potilaiden eri toiminnot kattava yhteinen hoito- ja palvelusuunnitelma. Tällehän ei ole vielä edellytyksiä, mutta parasta aikaa on käsittääkseni lausunnolla tähän sosiaali- ja terveydenhuollon rekisterien yhdistämiseen liittyvät esitykset. Ja se on erittäin tervetullut uudistus ja välttämätön, jotta sote voi ylipäätään toimia. Sosiaali- ja terveydenhuollon yhteinen rekisterinpito ja sitten yhtenäiset toiminnan mittarit. Tässä on nyt otettu tämä quadruple aim, triple aim näistä tavoitteista, tuottavuus, saatavuus, vaikuttavuus puhutaan jo aika laajasti joka puolella. Ja sitten tietysti esimerkiksi RAI valtakunnallisena mittaristona ja vertailutietokantana on jatkossa olennaista. Valtiovarainministeriö on julkaissut vastikään ehdotuksen kansallisiksi mittareiksi ja mä poimin sieltä joitakin asioita esille. Tämä raportti on tullut ulos muistaakseni, oliko se tällä vai viime viikolla. Ja siellä todetaan, että keskeistä on painopisteen siirtyminen kustannuksiltaan edullisempiin, mutta vaikuttavuudeltaan tehokkaampiin palveluihin. Ja valmiita kansainvälisesti standardoituja ja validoituja mittareita on olemassa runsaasti yhä useammille eri osa-alueille. Ja Suomessa on hyvä valmius saada kansallisen tason aineistoa tuotettua. Potilaan asiakkaan näkökulman kerääminen, asiakaskokemusta, asiakkaan raportoimaa toimintakykyä ja terveydentila on kerättävä jatkossa systemaattisesti ja tähän antaa tämä viimeaikainen tekninen kehitys todella hyvät mahdollisuudet. Ja asiakasepisodit kattavien tavoitteellisten hoito- ja palvelusuunnitelmien käyttö ja yksilöinti tietojärjestelmiin auttaa merkittävästi toimintaa ja laadun ja vaikuttavuuden seurantaa. Tämä kannattaa katsoa, tämä raportti, se on kaikkinensa ihan mielenkiintoinen ja hyvä. No sitten siirryn tähän mittaamisessa vähän eteenpäin, eli esittelen tällaisen kuin RAISA-mittarin. Eli tämä on tämmöinen Helsingissä THL:n kanssa yhteistyönä kehitetty sosiaaliporras RAI-nimellä aikaisemmin tunnettu mittari. Ja tässä on vähän historiaa siitä, eli täälläkin paikalla oleva Harriet Finnesoveri ja nyt jo valitettavasti edesmennyt meidän entinen sosiaali- ja lähityön päällikkö Tarja Kivekäs käynnisti keskustelut viime vuosikymmenen puolella siitä, että voitaisiko kehittää RAI-pohjainen vanhuksen sosiaalista toimintakykyä kuvaava mittari. Ja kehitystie on ollut pitkä, se on kestänyt 10 vuotta, mutta nyt sitten varmaan ylikin, tai ainakin 10 vuotta, mutta nyt sitten tämä mittari on todellisuutta. Eli meillä oli Helsingissä aikanaan tällainen gerontologisen sosiaalityön hanke, ja siihen liittyen mietittiin myös mittareita, ja silloin sosiaaliporras RAI-arviointiväline sai alkunsa. Ja sen pohjana on tämä InterRAI-CA-arviointilomake. Ja tuolla on 2015-2016 nyt viimeisessä kehittämisvaiheessa niin monitoimijaisen valmistelutyön tuloksena niin tätä arviointivälinettä käytti eri ammattiryhmät web-pohjaisella ohjelmalla palvelutarpeen arviointityössä eri asiakasryhmien kanssa ja siitä on nyt sitten muotoutunut tämä RAISA, joka meillä on otettu käyttöön. Ja toivottavasti leviää laajemminkin koko maahan.
No sitten muutama sana ikäihmisten kärkihankkeesta, joka teille on varmasti tuttu. Eli kehitetään ikäihmisten kotihoitoa ja vahvistetaan kaikenikäisten omaishoitoa. Ja tämähän on ikääntyneille hyvä mahdollisuus ikääntyneiden palveluiden kannalta oleellinen ja keskeinen hanke. Ja vaikka olenkin katkera, kun pääkaupunkiseutu ei saanut kärkihankerahoitusta, niin me ollaan siitä huolimatta jatkettu yhteistä kehittämistä. Ja tässähän on tämä koko kärkihankkeen toimintamalli, jonka tavoitteena on alueellinen yhteensovitettu palvelukokonaisuus. Ja jos tällainen saadaan muodostettua, niin onhan se ikäihmisten etu niin Uudellamaalla kuin muissakin maakunnissa. Ja ikäihmisten palveluiden osalta niin keskeisiä on tässä hankkeessa tämä keskitetty alueellinen asiakas- ja palveluohjaus ja kotihoidon uudet toimintamallit ja asuminen. Ja kaikkiin näihin teemoihin liittyviä kehittymishankkeita on myös pääkaupunkiseudulla käynnissä tällä hetkellä ja koko Uudellamaalla, vaikka tänne ei rahoitusta näille hankkeille tullutkaan. Ja sitten tämä toinen osa tästä on kaikenikäisten omais- ja perhehoito ja siellä vammaisten lasten omaishoito, mielenterveys- ja päihdekuntoutujien omaishoito, muistisairaan omaishoito ja omais- ja perhehoidon keskukset. Täällä on kiva tuo lyhenne suunnitelma ikääntyneen väestön tukemiseksi Uudellamaalle, mutta tässä on hyvä huomata, että tavoitteena on kirjallinen ja alueen toimijoiden hyväksymä toimintasuunnitelma iäkkäiden elämisen ja palveluiden yhdistämisestä maakunnassa. Ja on tietysti tärkeää, että tässä työssä huomioidaan jo tähän mennessä tehty kehittämistyö ja ne verkostot, joissa me toimitaan. Tässä on maakunta 2030 visio. Ja samalla lailla tietysti kuin muitakin väestön osia, niin ikäihmisiä koskee se, että asukkaat pääsevät vaikuttamaan ja valitsemaan palveluitaan, että nämä palvelut tarjotaan fiksusti, että rahat riittää, palvelut sovitetaan asiakkaan palvelutarpeen mukaisiksi kokonaisuuksiksi ja monipuolinen palvelurakenne ja ammattitaitoinen henkilöstö on asukkaan hyvinvoinnin tukena. Ja nämä yleistavoitteet, joita näillä hankkeilla on, niin tietysti pätee myös ikäihmisiin. Tässä on Uudenmaan sote-valmisteluryhmät tällä hetkellä. Näitä on tulossa jo lisää, mutta siellä on ikääntyneiden ryhmä, jossa on Länsi-Uusimaan, Keski-Uusimaan, Itä-Uusimaan edustajat ja sitten vielä edustajat pääkaupunkiseudun isoimmista kunnista, Helsingistä, Vantaalta, Espoosta. Kauniainen nyt ei ole iso, mutta kuuluu pääkaupunkiseutuun kiinteesti. Ja sitten Kerava ja Kirkkonummi on vielä meillä kiinteämmin tässä PKS-yhteistyössä mukana. Näitä on tosiaan tulossa näitä valmisteluryhmiä, jotka tähtää Uudenmaan soten valmisteluun ja ovat kokoonpanoltaan voimassa vuoden 2018 loppuun saakka, niin näitä on vielä tulossa lisää. Ja ikääntyneiden ryhmän työ on vastikään käynnistynyt. Pääkaupunkiseudulla ikääntyneiden palveluiden johtajat kokoontuvat kerran kuussa tähän IETO-ohjausryhmään. Ja tällä hetkellä siellä on yhteisen visio- ja strategian määrittely menossa. Meillä on pääkaupunkiseudulla oma muutosagentti Seija Meripaasi ja sitten Uudellamaalla on omansa. Että poikkeuksena muista maakunnista, niin täällä on kaksi muutosagenttia tässä ikäihmisten kärkihankkeessa. Näissä puitteissa on tavattu paljon sidosryhmiä ja kumppaneita. Ja sitten nämä kaksi keskeistä kehittämisteemaa, jotka on pääkaupunkiseudun kunnille yhteiset, on kuntoutus kotona ja yhteinen palveluneuvonta ja palveluohjaus. Ja tätä kuntoutus kotona -teemaa pohditaan tämmöisessä Gerometro-verkostossa, jossa meillä on mukana pääkaupunkiseudun kaikki kunnat. Ja siellä on samalla tavalla kuin päivähoidossa on ollut pitkään tällainen yhteinen kehittämis- ja osaamisverkosto. Meillä on ensimmäinen kausi takana jo tämän Gerometron kanssa yhteisestä kehittämisestä ja nyt sitten toinen kausi alkamassa ja tämä kuntoutus kotona on pääteema. Siellä on 21 kehittämistehtävää nyt eri kunnilla, pääkaupunkiseudun kunnilla tähän liittyen käynnissä.
Sitten tämä yhteinen palveluneuvonta ja ohjaus, siinä on Helsinki vetäjänä, vaikka Helsinki verrattuna Espooseen ja Vantaaseen tulee viimeisenä tämän keskitetyn palvelutarpeen arvioinnin kanssa. Ja täällä on Tuulikki Siltari, meidän arviointijohtaja paikalla, joka vetää tätä Helppi Seniori nimellä tällä hetkellä kulkevaa keskitetyn palveluohjauksen ja neuvonnan ja arvioinnin yksikön perustamista. Mä otin tähän, en käy näitä läpi, mutta kuriositeetin vuoksi nämä posterit, mitä liittyy meidän Gerometron seminaariin, tämän toisen kauden avajaisseminaariin, näette vähän, että kuinka paljon tapahtuu jo kotikuntoutuksen saralla eri kunnissa. Ja sitten muutama sana näistä alueellisista yhteistyöverkostoista pääkaupunkiseudun alueella. Omaishoidon yhteistyöverkosto on kutsuttu koolle. Pääkaupunkiseudun yhteinen RAI-verkosto aloittaa toimintansa, tai on aloittanut nyt maaliskuun aikana. Kotihoidon verkosto on ollut jo olemassa pidemmän aikaa, sitä uudistetaan jonkun verran. Ja ympärivuorokautisen hoidon verkostoa laajennetaan kattamaan sekä oma toiminta että ostopalvelut. Ja kaikki nämä on tietysti tärkeitä ikäihmisten palveluiden kannalta. Ei voida ajatella, että maakunnassa tulevaisuudessa on kovin pitkään sellainen tilanne, että täällä eri puolilla myönnetään palveluja ja annetaan avustuksia erilaisilla periaatteilla eri alueilla. Eli kaikki nämä tähtää yhdenmukaisiin toimintakäytäntöihin. Jatkossa mietitään, miten yhteistyökumppanit saadaan tähän työskentelyyn mukaan tiiviimmin. Ja apottiyhteistyö, siis tämä yhteinen sosiaali- ja terveydenhuollon yhteinen asiakaspotilastietojärjestelmä, niin se otetaan käyttöön Vantaalla ensi vuonna, HUSissa vuonna 2019, Helsingissä 2020 ja Espoossa 2021. Ja todennäköistä on, että tästä tulee Uudenmaan yhteinen asiakaspotilastietojärjestelmä. No, tässä on vielä näitä Uudenmaan valmisteluun tähän kärkihankkeeseen liittyvät keskeiset teemat. Alueellinen Kaapo, alueellinen omais- ja perhehoidon kehittäminen. Siellä on isäntänä Sipoo ja tuossa edellisessä sitten koko maakunnan tasolla Porvoo. Ja sitten alueellinen kuntoutusmalli isäntänä Järvenpää ja alueellinen hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen malli, niin siellä isäntänä Lohja. No, sitten kun me käynnistettiin tämä ikäihmisten ryhmän toiminta, niin mä nostin esille asiakkaan kannalta tärkeitä asioita. Täytyy katsoa kelloa välillä. Ai, se on siellä, joo. Jos nyt ajatellaan, että mitä Helsingin taholta haluttiin nostaa esille, niin ensinnäkin tämä oikeuspalveluihin, palvelun saamisen kriteerithän tulisi olla yhdenmukaiset koko maakunnan alueella sitten jatkossa. Sujuva pääsy palveluihin on asiakkaan kannalta tärkeä ja helppo asiointi. Kattava tiedonsaanti tietenkin palvelumahdollisuuksista ja yhdenmukaiset palvelun hinnat ja erilaiset avustus- ja tukimäärät. Teillä on varmaan tuoreessa muistissa tämä Hurlumhe, joka meillä käy nyt omaishoidon tuen kanssa, kun 20 vuoteen ensimmäisen kerran rohjettiin uudistaa omaishoidon kriteereitä. Ja riippumatta siitä, minkälaiset ne on naapurissa, niin aina kun Helsinki tekee jotain, niin hirveä halu nousee valtakunnan mediassa. Eli siinä myrskyn silmässä ollaan tällä hetkellä. Samankaltainen palvelurakenne on tietenkin tärkeää koko maakunnan alueella asiakkaan näkökulmasta. No, sit kun katsotaan organisaation näkökulmaa, niin kilpailukykyiset ja vaikuttavat palvelut on tietenkin tärkeitä, tehokas toiminta ja riittävä rahoitus. Myöskin sujuvat prosessit ja sitten tämä jo aiemmin mainittu yhteinen asiakastietojärjestelmä. Kevyet rakenteet myöskin palvelurakenteessa. Kuulin, että täällä on keskusteltu tänä aamuna kotihoidosta kontra laitoshoito. Mun mielestä on kummallista, varsinkin meidän poliittisten päätöksentekijöiden vankka usko laitoshoidon paremmuuteen. Mä luulen, että ihmiset kuitenkin haluaa asua ensisijaisesti kotonaan, jos se vaan suinkin on mahdollista. Olin helmikuussa tuolla HIMSSin konferenssissa, joka on maailman isoin IT-alan konferenssi USA:ssa Orlandossa, ja siellä yksi luennoitsija totesi, että lähivuosina USA:ssa suljetaan puolet nykyisestä nursing home-kapasiteetista ja kotihoitoon siirtyy painopiste erittäin voimakkaasti. Ja teknologialla on tietysti oma osansa tässä, että miten mahdollistuu asiat jatkossa. Ja innovatiivisuus kaiken kaikkiaan olisi tärkeää, että tehdään tulevaisuuteen tähtäviä ratkaisuja, kun tehdään näin isoa muutosta.
Henkilöstön näkökulmasta on tietysti tärkeää kilpailukykyiset palvelusuhteen ehdot. Yksityiset palveluntuottajat rekrytoi tällä hetkellä sote-alan ammattilaisia jo tosi voimakkaasti, ja kyllä rahakin puhuu tässä suhteessa. Ja jos maakunta meinaa näissä kisoissa pärjätä, niin tämäkin on aika tärkeä asia. Osaamisen tukeminen ja kehittymismahdollisuus, terve toimintaympäristö myöskin niin kuin homeista ja muista itiöistä, vapaat työskentelyolosuhteet, riittävä resurssointi, mahdollisuus vaikuttaa ja mielekäs ja itsenäinen työ. Nämä nyt on ainakin henkilöstön kannalta keskeisiä asioita. No sitten vielä tähän Helsingin erityispiirteet. Vanhat vanhukset, yksin asuvien suuri määrä, maahanmuuttajavanhukset ei näy meillä vielä paljon palveluntarvitsijoina, mutta tämä on kasvava joukko jatkossa. Meillä on laaja palveluvalikoima, kuten aikaisemmin totesin, mutta meillä on myös muita korkeammat kustannukset, ja tämä on Helsingin erityishaaste jatkossa. Meillä on myös kattava tietotuotanto. Kun lähdettiin kartoittamaan tässä ikäihmisten ryhmässä ensimmäisenä siinä, että mitä Uusimaa tarjoaa ikäihmisille, minkälainen palveluvalikoima on missäkin päin Uuttamaata, niin meiltä pesee kyllä meidän Helsingin tietokeskus tuottaa vaikka minkälaista tietoa. Me tiedetään, kuinka onnellisia meidän ikäihmiset ovat ja missä he haluaa asua ja millä tavalla he vaikuttaa taloyhtiöissä ja vaikka mitä. Eli tietoa on saatavilla erityisesti Helsingissä, että se on tietysti meidän vahvuus, kun on isosta kaupungista kyse. Ja sillä lailla voi ajatella, että tiedolla voidaan johtaa. Meillä on tietoa siitä, miten meidän asukkaat elää, mitä he tarvitsevat ja millä tavalla mitä he ajattelevat näistä palveluista. Sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiota tukeva kehittämistyö on Helsingissä voimakkaasti käynnissä. Ja mä meenkin lyhyesti tässä lopussa siihen, eli mä en mennä yksityiskohtaisesti tähän kuvaan, mutta tähän on koottu Helsingissä tällä hetkellä sosiaali- ja terveyspalveluiden muutoksessa ja siihen vaikuttavat keskeiset asiat. Ja tässä kaikkia meidän palvelukeskuskonsepteja, joita meillä on 3, niin koskee tämä asioinnin painopisteen muuttuminen. Eli sähköiset palvelut tulee voimalla ja koskee myös ikäihmisiä. Läsnäolo arjessa vastaavasti. Eli osa asioi pelkästään sähköisesti tulevaisuudessa, mutta toiset tarvitsevat entistä enemmän lähipalvelua. Ja sitten on meillä nämä palvelukeskuskonseptit, eli asiakkaat tulee myöskin paikan päälle. Meillä on 3 keskeistä toimintamallia. Perhekeskus, johon kaikki lapsiperheiden palvelut keskitetään Helsingissä tulevaisuudessa alkaen lastenneuvolatoiminnasta ja päätyen lastensuojeluun. Terveys- ja hyvinvointikeskus kattaa työikäisten palvelut näihin keskuksiin. Ensimmäisenä Kalasatama, joka aloittaa ensi vuoden alussa, niin sinne tulee perinteisten terveysasemapalvelujen lisäksi päihde- ja mielenterveyspalvelut, aikuisten sosiaalityö, suun terveydenhuolto ja niin edespäin. Ja sitten tämä monipuolisen palvelukeskuksen konsepti, joka koskee ikäihmisiä, ja siihen mä menen kohta vielä tarkemmin. Saatavuus, asiakaskokemus, vaikuttavuus, tuottavuus ja henkilöstökokemus on kehittämisen kehikkona, ja tätä vasten arvioidaan kaikkia meidän kokeiluita ja toimintoja ja kehittämistyötä, mitä me tehdään. Me ollaan segmentoitu asiakkaat sillä tavalla, että meillä on keskeiset pääprosessit, asiakkaaksi tulon prosessi, joka on tämä Kaapo, paljon palveluja tarvitsevien tuki, satunnaisesti palveluja tarvitsevien tuki ja riskiryhmien etsiminen ja tunnistaminen. Tässä on kuva monipuolisen palvelukeskuksen kokonaisuudesta. Kyseessä on alueellinen konsepti, johon kuuluu kotona asumista tukevat palvelut, kotiin vietävät palvelut, kuten kotihoito ja sosiaali- ja lähityö, palveluneuvonta, palveluohjaus ja palvelutarpeen arviointi, eli tämä helppiseniori, palveluasuminen, joka voi myös olla, ei ole ihan kaikissa näissä meidän yksiköissä keskuksissa, vapaaehtoistoiminta ja sitten liittymäpinnat näihin kaupungin muihin toimintoihin. Ja tässä vielä kuva loppuun, ihan alustava tämä vielä muotoutuu, minkälaisesta kokonaisuudesta on kyse. Ja meillä on luja usko siihen, että integroidulla palvelumallilla me pystytään palvelemaan tätä ensisijaisesti aika huonokuntoista ikäihmisten joukkoa, joka on meidän palveluiden piirissä ja jolla valtaosalla on muistisairaus. Kiitos.
Kiitos tästä kattavasta esityksestä. Oikein tuli tuutin täydeltä hyvin jäsenneltyä. Mitäs mielipiteitä tämä ajatuksia herättää? Väittäkää nyt vähän vastaan. Niin. Nyt on oikein luvan kanssa. Tai omia malleja tai muuta, niin nyt mahdollisuus. Okei. Okay. Eikö täällä nyt ole väkeä muualtakin kuin Helsingistä? Että olisi kiva niin, kuulla tietysti, kyllä. Että onko, kuinka paljon teillä niin kuin samansuuntaista kehitystä menossa tai tähtäättekö erilaisiin maaleihin? Tämä on kauhean kilttiä väkeä, kun tuolta en uskalla. Kirsi ottaa puheenvuoron. Kiitos Kiviniemen Kirsi tuolta Varsinais-Suomesta. Ja oikeastaan aika paljon samansuuntaisia niin kuin maakunnan tasolla. Että me ollaan tietenkin niitä onnekkaita, jotka ollaan saatu myös sitä hankerahoitusta. Ja se on kyllä suuri apu esimerkiksi siinä, kun lähdetään elämään huomattavasti. Kyllä, ja varsinkin just siinä vaiheessa, mitä nostit tuossa esille, että pitää jollakin tavalla pystyä segmentoimaan niitä asiakkaita, pitää pystyä luomaan niitä yhteisiä kriteereitä ja sitä palvelutarjotinta, niin ne on niitä keskeisiä asioita, mitä tuolla maakunnassa työstetään tällä hetkellä. Ja sitten tietenkin se, että mitä niinku itse näen hirvittävän tärkeänä, että millä tavalla me kannustetaan, motivoidaan toisaalta niitä peruskuntia järjestämään, tuottamaan niitä palveluja, mitkä tukee iäkkäiden hyvinvointia ja toimintakykyä, ja millä tavalla me saadaan niitä iäkkäitä ohjattua käyttämään ja hyödyntämään niitä palveluja. Eläkeläisethän on tällä hetkellä Suomessa kuulema niin kuin suurin väestöryhmä, joka ottaa sähköisiä palveluja käyttöön, että ei pidä ajatella, että ikäihmiset ei osaisi näitä palveluita käyttää. Ja meillä esimerkiksi tällä hetkellä etäkuntoutus toimii lievästi muistisairaalle kotona asuville ja erittäin hyvät kokemukset laajenee koko kaupunkiin, että muistisairauskaan ei ole täysin poissulkeva asia silloin, kun mietitään niin kuin sähköisten palveluiden erilaisten tämän tyyppisten palveluiden, digitaalisten palvelujen ja robotiikan käyttöä. Ja oikeastaan tavallaan niin kuin se viesti sulle, että ei voi haastaa, mutta voi vaan niin kuin todeta, että koska monessa paikkaa mennään samaan suuntaan samalla tavalla, niin ehkä se on sitten ihan hyvä suunta, mitä ollaan tekemässä. Ilmeisesti. Kunhan säilyy se ajatus, että sosiaali- ja terveyspalvelut on ollut tarkoitus integroida tässä sote-uudistuksessa. Hyvä. Me annetaan vielä tosiaan toiselle Helsingin edustajalle tässä puheenvuoro. Jatketaan sitten sen jälkeen keskustelua. Eli